Akseli Uliin Suomen takakentältä heti ensimmäisenä pakko kysyä. Tämä on se stadion, missä sä oot aloittanut jenkkifutiksen. Miltä tuntuu pelata yhtä uran hienoimmista turnauksista nyt tänne? Kivahan se on aina tulla takaisin kotikaupunkiinkin tänne Vantaalle. Ja mitä mainioin stadion, niin kuin ehkä tässäkin näkyy. Että meteli on kova ja toivon mukaan saadaan paljon katsojia paikalle, jotka sitten kannustaa meidän voittaa. Kaksi leiripäivää takana. Mikä sun on semmoinen yleistunnelma omalta osalta? Miten leiri on mennyt? Omalta osalta ihan kohtalaisesti. Pelaan nyt taas vähän eri pelipaikkaa kuin mihin aikaisemmin tottunut. Ja nyt just kun on tullut takaisin taas tänne, niin pitää pikkusen taas muokata sitä näkemystä siitä, että miten eri puolustukset pelaa. Ja nyt kun ollaan Karppisen puolustuksessa verrattuna taas aikaisempiin, niin joutuu pikkusen miettimään. Ja siihen nähden ehkä, niin voisi sanoa, että ihan hyvin kuitenkin mennä, että kaksi reeniä vasta ollut. Kerro vähän, mitä pelipaikkaa puolustuksessa pelaat? No tällä hetkellä pelaan nikkelipuolustajaa, eli koska se on sisempää kulmapuolustajaa ja tehtävänä siis mahdollisimman hyvin varjostaa vastustajan laitahyökkäjiä, mutta sitten toki mua hyödynnetään myös muissa esimerkiksi blitz-peleissä ja sitten jonkin verran myös juoksupuolustuksessa. Leiri on ilmeisesti ollut aika intensiivinen toistaiseksi. Joo, on ollut ja se on mun mielestä tässä tämmöisessä maajoukkojen valmistautumisessa erittäin tärkeää, että pidetään huolta vartaloista ja siitä, ettei tule liian pahoja tälle ja kellekään. Mutta toisaalta sit siinä on paha dilemma, koska yhtä lailla täytyy saada täyspainoisia suoritteita alle ja joukkojen kemiat pitää saada sille tasolle, että pystytään pelaamaan sunnuntaina, niin siinä on valmennuksellakin haasteita. Tosiaan kaksi intensiivistä päivää takana. Sä itse tulit Suomeen vasta maanantaina, pelasit lauantaina myöhään Itävallan mestaruusottelussa. Kerro vähän Itävallan kaudesta. Siellä kausi oli ylä- ja alamäkiä niin kuin aina, mutta sitten loppupeleissä niin päättyi todella katkeraan tappioon viime sekunnin potkumaalilla. Hävittiin Innsbruckille ja siitä ollaan onneksi jo pikkuhiljaa toivottu ja katseet kääntyy kohti sitten sunnuntai-Britannia-ottelua. Ja toivon mukaan päästään sitten viikon päästä lauantaina kirkastamaan munkin fiilikset sitten EM-kultamitalilla ehkä. Mulla on yksi tämmöinen arkistosta löytynyt kuva sun Itävallan reissusta. Kerrotko Akseli vähän, mitä tässä kuvassa oikein tapahtuu? Sä oot jotenkin ihan väärinpäin tuossa. Joo, se on oikeastaan pelaajaesittelyistä. Eli tuolla kun pelattiin Viinissä kotistadionilla HE Varttella, niin pääsin kerran sitten esittäytymään siinä yleisölle ja päätin sitten leiskauttaa siinä takaperivoltiin. Ja se otettiin ihan hyvin vastaan, että kyllä sieltä tuli hurrahuudat sen jälkeen perään ja voitettiinkin se ottelu, mikä oli kaikkein hienoa. Nähdäänkö vastaavia muuveja siinä vaiheessa, jos Suomen puolustus esitellään täällä sunnuntaina? Saa nähdä. Se on aina vähän semmoista, että pitää katsoa, että millainen fiilis yleisössä ja millainen fiilis itsellä on, mutta kyllä siihen aina jotain pitää keksiä. Kiitos tästä Akseli ja hyvää seuraavia treeniä vielä ja sitten sunnuntaina matsiin. Kiitos paljon, tervetuloa paikalle. Amerikkalaisen jalkapallon EM-lopputurnaus Vantaalla. Ottelut pelataan MUP-areenalla Vantaan Myyrmäessä seuraavasti. Sunnuntaina Tanska vastaan Itävalta ja Illemalla Suomi kohtaa Britannian. Tiistaina vuorossa Ruotsi ja Tanska sekä iltapelissä pelaavat Britannia ja Ranska. Torstaina Itävallan ja Ruotsin pelin jälkeen Ranska kohtaa isäntämaa Suomen. Sijoitusottelut sekä finaalit pelataan lauantaina. Tule katsomaan!